Moi. Vielä kerran tästä koronapassista. Torstaina eduskunnan kyselytunnilla pääministeri Marin ja ministeri Kiuru puolustivat sitä ihan samoilla argumenteilla kuin kokoomus esitti sitä jo keväällä. Tosin ne yritti lähes säälittävällä tavalla selitellä, että tämä olisi nyt jotenkin eri juttu. Silloin keväällä Kiuru oli sitä mieltä, että se on sulkemisväline ja Marinkin vastusti ja sitä paitsi oli vastoin yhdenvertaisuutta. No nyt sitten torstain kyselytunnilla taas, niin perussuomalaiset oli sitä mieltä, että tämä on rajoitustoimi ja että tämä loukkaa yhdenvertaisuutta. Mä olinkin ihmetellyt, että mihin ne Marinin ja Kiurun keväiset paperit eli puheet oli joutunut, mutta nyt tiedän. Perussuomalaiset löysivät ne jostain eduskunnan kabinetista ja sitten torstain kyselytunnilla perussuomalaiset toisti niitä argumentteja, joista Marin ja Kiuru puhuivat vielä keväällä. Valtiovarainministeri Annika Saarikko esitti, ja tämä oli todellinen jymy yllätys, että ansiotulojen verotusta tulisi keventää. Siis sen jälkeen, kun kokoomusta on kaksi vuotta hallitus moittinut siitä, että se vaatii veronalennuksia. Kyllähän meille tämä tuloverojen keventäminen olisi tosi oikea askel. Vaikka sanotaan, että ei ole oikea aika. No milloinkaan ei ole oikea aika. Silloin kun menee huonosti, sanotaan, että ei ole varaa. Ja nyt kun talous menee paremmin, niin sanotaan, että tämä kuumentaisi liikaa. Mutta, sori vaan Annika. Kaikki ne puheet, mitä Annika Saarikko esitti esimerkiksi kehys alla, velkaantumista hillittävä, kehyksissä pysyttävä, julkista taloutta vahvistavia työllisyystoimia tehtävä, kaikki ne puheet jäi pelkiksi puheiksi ja teot siellä kehysriihessä keväällä oli jotain ihan muuta. Niinpä sanon nyt, että en usko tähän Annika Saarikon lupaukseen tuloverokevennyksistä ensi syksyn budjettiriihessä, vaikka vaalit on lähellä, vaan uskon, että hallitus ei näitä vuoden 2023 budjetissa tule tekemään. Totta kai toivon, että olen väärässä ja Annika Saarikko yllätä minut positiivisesti ja tällä kertaa tee sitä, mistä puhut sivumennen sanoen, verotuksesta vasemmisto aina puhuu oikeudenmukaisuudesta. Niin minäkin. Minusta se ei ole oikeudenmukaista, että kun alle 3 kuussa tienaava palkansaaja saa vaikka sadan euron palkankorotuksen tai ylityökorvauksen tai saa vastuullisemman duunin, josta maksetaan enemmän, niin siitä lisää rahasta noin puolet menee verottajalle. Tai jos sitten tienaa neljä puoli tonnia suunnilleen, niin sitten kun ottaa vastuullisemman duunin, niin siitä lisäpalkasta yli puolet menee verottajalle. Tämä ei ole oikeudenmukaista, ainakaan minusta. Moi! Niin ja oikeudenmukaisuuden lisäksi niin kevyempi ansiotulojen verotus, totta kai se vahvistaa Suomen kilpailukykyä, koska korkeat verot johtaa kovempiin palkkoihin ja sitä kautta suurempiin kustannuksiin. Ja kyse on myös työnteon kannustamisesta. Kannustetaan ihmisiä lisätöihin, ylitöihin, vastuullisempiin työtehtäviin, jotka nekin toimii talouden kasvua vahvistavasti. No niin, toinen kerta. Moi!